Täällähän on lämmin tunnelma. Jamba ja Roomio täällä vetelee painoja. Nyt on perjantai eli punnituspäivä ja kello on about 11. Kello 18 on vaaka, niin missä kohtaa mennään? No mulla oli aamun 4,4 kiloa siihen 6,7, mikä on se todellinen vaakatoleranssin kanssa. Mä olin 40 minuuttia suihkussa, niin siinä lähti 600 grammaa, eli siitä 3,8. Okei, okay. Ja onko sitten ekat löylyt? Ekat löylyt, joo. Roomio on tuolla ninjapuvun takana. Sulla painoluokka taitaa olla 93, eikö vaan? Minkälainen veto sulla? Ei tässä ole kuin pari kiloa vetoa, niin pitäisi olla ihan easy. Okei. No, mutta silti sä haluat nauttia koko rahalla tai puvulla. Pitää saada mielikuntoa, niin tässä se menee. Tää on se kovin osuus kuitenkin viikonlopulla. Vielä löyt. Aika hyvillä mielin täällä vielä pojat saunoo. Eka tunti takana ja Roomiolla taisi olla niinku parista grammaa enää vedettävänä. Kannatti olla hikipuku päällä saunassa. Jep, pääsee nopeasti. Jamballa eka setti niin veti sen 1,7 eli 1/3 painovedosta vähän yli jo voitettu. Ja vielä naurattaa. Joo, kyllä tää on ihan hauskaa hommaa, kokemuksia. tää on ihan uusi kokemus vetää painoa, eikö se oo? Ei oo itellä, kyllä jokaisen pitäis kerran ottaa ainakin 2 kiloa nyt jäädäs. Saadaan vähän eri äänensä kyllä sen kommentin, että saunassahan sit lähtee. Niin, et se on vaan nesteitä. Kaikki hyvin. Äijä ei ole vielä saunannut. En oo, mutta jumppasin eilen vähän, niin irtos vahingossa liikaa, niin sit syötiin pikkasen juotiin, mutta toista riitti ihan hyvin onneksi. Nyt on vastaajan 1-10 arvio. No kyllä niin kuin tuntuu vähättelyltä 10. Niin hyvä. Taikajuoma. No, joo. Muuten ei mitään ongelmaa, mutta toi oikea käsi kramppailee tossa. Ja. Niin, eikö se ihan hyvin mennyt mun? Ihan hyvin se painopeto meni ja semmoinen perus nistiluukki, niin se on vissiin muotia, kun lähdetään Imatralle. Joo, kyllä se nykyään on joo, monessa paikassa. Sitä ollaan vähän luuna. Eikö se ole? Paikalliseen tyyliin. Vähän uppo silmät kyllä loppuun. Nyt viittu, jos noin sanoi, että kuulostaa ihan eräkoiralta. Mitä ukko? Hyvä, siisti lakki. Eikö se ole? Oh. Onko sinulla kaikki hyvin? Yes. Koot parempi. Niin. Valmiita. Moro. Miksi sulla on hienot viikset? Ei ne on hienot. Onko sä ryyppää eilen? Katso parhaaksi. Joo. Joo, on. Kyllä. Kuulostaa vähän siltä. Tää johtuu röökistä. Niin, mä tiedän. Mutta eikö sitä vedetä aina kun juodaan? Joo, niin, kyllä. Niin, että selvimpää kun vähän röökiä polta. Mutta pitääkö dokaa joka päivä, jos polttaakin? Pitää. Ja siis pitsi nimenomaan ei välttämättä tarvi joka päivä polttaa, mutta joka päivä pitää juoda. Ja onko sulla sekin, että saa vetää röökiä vaan jos juo? Joo, sääntö. Okei, okay, sääntö. Olis paha veto. Vituttaa kyllä. Ei se paha ollut, mutta vituttaa vaan yleisesti. Tää vetäminen. Mut kohta vedetään turpaan, niin se on sit kiva. Let's go. Thank you.
Mä veikkaan esimerkiks mämmi ei oo arabian kielessä. On! Mä. Joo, nää on ihan hyvä. Se lataa takin mais pako ajan! Ja pitkä pako! Ei oo kiire siihen sypäällä. Hyvä! Ajanpa! Rauha! Hyvä asento! Viinerpä aina! Hyvä viinerpä keskeltä! Jes! Happi kulkee! Nollata! Noin! Jamba. Jaakko. Mä voin sanoa sydämeni pohjasta. Hieno ottelu, hieno voitto. Se tuntui susta varmaan 1000 kertaa paremmalla kuin musta, mutta mustakin se tuntui tosi hyvälle. Joo, kyllä se tuntui ihan äärimmäisen hyvältä. Georgialainen kuitenkin tarjosi ihan hyvän haasteen. Joo. Mä ajattelin, että se ei tarjoisi, niin, mutta se yritti ihan tosissaan. Ja siinä altakin. Mä sanoin Jonille just, että se kolotti pari kertaa siitä alta. Sillä että mä olin, että vittu, että lyökkä toi tuolta alta noin kovaa. Sitten se rupesi siinä vähän haastamaan. Mä olin siinä mountissa, niin sit se jotain, en mä tiedä, jotain huuteli, että vittu perässä saatana. Ja rupesi sitten hakkaa sieltä. Mä olin, vittu, kokee, että tää on tullut niinku silleen. Voittaa. Niin, just niin. Se yhden kerran kippasut mountista ja sä taisit yrittää vähän suoraa käsilukkoa ja sitten uudelleen pääsit mounttiin. Näyttikö sille, että sä tiesit, että se siltaa, että tässä voisi olla paikka mahdollisesti hakea jotain lopetusta? No, mä en yrittänyt sitä käsilukkoa. Mä kuulin, olisiko Lakis tai Valtonen kuuteli sieltä vippipöydästä. Niin, että se käsilukko on siinä, mutta mä luulen, että mulla oli semmoinen ajatuskela, että mulla ei ollut semmoinen fiilis pystyyn. Kun se paino minun painiksi, niin musta tuntui, se puolusti vähän tyhmästi ja se oli niinku sille vieraampaa kenttää. Niin mä ajattelin, että mä haluan olla siinä matossa, mulla oli semmonen olo siitä suorasta käsilukosta, että se riuhtoi sitten se ylös. Ja sit mä niinku oltais pystyssä, en niin halunnut sinne, niin mä sit lähdin kääntää. Joo. Ja käänsin ja sitten just oli se olo, että mä kyllä varmasti saan jotain kaivettu. Se kuitenkin jäi siihen painiin ja sit mä menin rinkiin. Milloin oot viimeksi tehnyt triangeli? No reeneistä en ihan vähän aikaa sitten peruskurssille opetin. Mutta sehän ei oikeasti, sä oot taitava painia, mutta no. Niin lopetuksethan ei ole semmoinen sun peruspeli. Nythän sä osoitit kuitenkin aika hyvää tietoisuutta ja ahneutta, mutta myös teknistä osaamista siinä. Niin onko tää joku semmoinen, mitä sä oot ihan tietoisesti lisännyt, vai onko tää nyt vaan kokemuksen syvää? No tää on nyt sitä varmaan sitä duunia, mitä tässä nyt on tehnyt, että ei tää ole niin ihmeellistä, ei tarvitse tavallaan. Voitaisiin oma jakso tehdä siitä, mitä aha-elämyksiä on tehnyt tuossa mentaalivalmennuksessa Blumianan kanssa. Sitten voisi olla oma jaksonsa, mutta joo, semmoista, että vittu tekee. Hei, tää on kuitenkin kysymys, mikä mun on pakko kysyä. Totuus on se, että on ollut tosi vaikeita matseja ja henkisesti raskaita tilanteita. Ja. Niin osaatko sä määritellä, tapahtuiko tänään jotain normaalista poikkeavaa? Että miksi nyt kaikki loksuttaa kohdalla? Ei, ehkä nyt on niin kuin elämän kaikilla osa-alueilla semmoista kivan tasasta ja turvallista, niin pystyy tehdä. Sulla on jo sovittu seuraava ottelu, Cage. 60 tapahtumaa vai 59? 60. Seuraava. Niin, se on kuukauden päästä. Joo. Niin ei tässä ihan hirveän pitkää lomaa vedetä.
Ei varmasti. Nyt on kirkkattu Miron matsi ja sit on vittu Abba ja Romeo. No niin. Häh? Sallitaan sulle lomaa. Kiva, kiitos. Abdul Hussein, 2,5 vuoden ottelutauon jälkeen Karelia Fight 17 toisessa pääottelussa. Vastustaja pysyi mukana 4 minuuttia 44 sekuntia. Ennen kuin eritellään ottelu kulkua, niin mille nyt tuntuu? Jaakko, tää tuntuu niin hyvältä. Mä en oikeastaan osaa sanoin kuvailla. Mä rakastan voittamista. Mä en ole ikinä mennyt matsiin kokeilemaan tai testailemaan. Mä menen, joka voittaa joka tilanteen. Ja 2,5 vuoden jälkeen se tuntuu tosi tosi hyvältä, kun on tullut loukkaantumisia, epäilyksiä itsestään ja muuta, niin tuntuu tosi tosi hyvältä. Otteluhan oli oikeasti koko ajan sun hallinnassa ja se oli monipuolisesti hyvää ottelemista. Takakuristuksella lopulta ottelu päättyi. Mille itse ottelu tuntui? Menikö se yhtään niin kuin sä ajattelit? Joo, meni aika lailla mitä mä ajattelin. Mähän puhuin sunkin kanssa ennen matsia, että me otetaan se Dagestanin handcuffi ja päästäis lyömään siitä, mutta se sito täältä hanskan sisältä välillä vähän ärsyttävästi. En. No oli vaikea saada kättä vapaaksi. Sitten mä pääsin astua sieltä sivusta maahan yli mounttia ja ottaa selän siitä, niin mä tiesin, että kyllä mä jossain kohtaa saan sen kohilleen. Yllättikö vastustaja? No toki tommonen pikku koirailu, että otetaan tuot hanskan sieltä kiinni, mutta tekikö hän jotain paremmin, mitä sä ajattelit? No just se, mitä se sito käsiin. Mä ajattelin, että mä pääsen lyömään kuitenkin sitten aika hyvin. Mutta se sito tuot vähän ja sitten muutenkin, sillä oli vahvat otteet, niin se niin vaikeutti sitä tosi paljon, että pääsis lyömään vapaasti vaan se. Se oli pitkästä aikaa painonveto, se oli aika köykäinen, 62 oli sovittu ja se meni aika helposti. Joo. Kuinka nopeasti saisit valmis ottelemaan seuraava kerran? Mä luulen, että 61 siis mä pystyn otella ihan pari viikon päästä, ei mitään ongelmaa. 5-7 tarvii sitten kun 5-8 viikkoa mielellä, että sais painot hyvin sinne. Mutta ei sopakko, kuten yhteen voidaan mennä kanssa. Mitä sä itse sanoit häkkihaastattelussa, että sun taidot riittää, sä kuulut UFC:hen, mutta ennen kuin siellä ollaan, niin mitkä on sun uralla seuraavat askeleet? Mun askeleet on saada tehtyä tätä silleen vielä ammattimaisemmin, eli tavallaan jos saisi yhteistyökumppanit, jotka pystyy helpottaa arkielämää, että pystyy tavallaan keskittyä 100%. Nytkin mä oon keskittynyt, mutta tietenkin taloudellinen puoli aina tarvii vähän lisää tukea, että pystyy tehdä vielä enemmän itselleen ja keskittyä ja tarvii edessään muita asioita, niin siihen pitäisi panostaa vähän se ja sitten katsoa ulkomaita matseja kanssa. Ja ehkä reenejä ulkomaan. Totta kai, leirit ja muut kaikki, totta kai. Jatketaanpa tästä, ei mut kuin 1000 onnea. Kiitos.